Okei, eli me pitäisi olla tässä taulukkolaskenta näkymässä täällä. Ja nyt tässä tehtävänannossa piti, jos katsotaan mitä tässä sanotaan, niin meidän pitää määrittää lukujono 21. jäsentä ja kuvaa lukujono koordinaatistossa. Ja nyt me saadaan tämä tehtyä tällä ohjelmalla, jotenkin pystyy tämä lukujono tekemään, niin aritmeettisissa lukujonoissa toimii. Tämä ei tule toimii muissa välttämättä samalla tavalla. Mutta aritmeettisesti me saadaan siten tehtyä nuo lukujonon jäsenet, että mä pistän tänne pari ensimmäistä jäsentä, eli 1, 5, 9. Ja siinä mä otan vaan 2 viimeistä, maalaan niiden yli tästä, ja vedän tästä täyttökahvasta alaspäin. Tuo täyttökahva on toi pieni 4 tuossa nurkassa. Mä siitä vedän alaspäin tonne 20. Tää GeoGebra on vähän tämmönen kenkku, eli tää ei tehnyt sitä, mitä pyysin sen tekemään. LibreOffice teki sen tässä kohtaa ihan ok. Tää pitää välillä vähän kutitella ja tehdä se niinku uudestaan, että se oikeasti teki sen, mitä pyysin sen tekemään, eli täydentää. Tästä mä sain ne lukujonon jäsenet, eli tää ensimmäinen on nyt toinen on toi 5, 9, 3 on 9 ja niin poispäin. Miten mä sit saan, kun tässä pyydetään kuvaamaan lukujonoa koordinaatistossa, niin tämä vaatii, että mä pistän tänne tämän lukujonon järjestysnumerot tähän viereen. Ja tämä on se syy, miksi me tehtiin tämä B-sarakkeeseen, koska me joudun nyt täydentää tähän A-sarakkeeseen tuon järjestysnumeron. Sen jälkeen maalataan koko alueen yli, oikein hiirennapin takaa, luo pistelista. Ja täällä nyt ei oikein näy mitään tuolla, joten mä voin tuolta valita, että näytä kaikki objektit. Niin mä näen tosta kuvan, jos näkyy noin kaikki.